Joo, on kyllä kurja keli. Mistäpä? Tuota. Joo. Huhhuhui. Tuohon on tullut aika nopeasti lunta. Tuo on auttaa hirveästi tuo kelekka. Niin. Tää nyt jotenkin tuntuu, että pysähtyy. Mä oon pysähtynyt ihan tuulun. Nyt ei selvitä. Tähän se levisi. Ai kun tää on solomussa. Niin se. No ei. Eli kaksi kertaa me ollaan käyty täällä nyt. Ei ole videoja tehty, mutta on kallaa kuitenkin tullut molemmilla kerralla. Kuhaa ja matikka. Hyvän kokoinen matikka. Nyt on kyllä kurja keli. Huhhuhui. Tämä, miten tää on näin punta? Huompa, kun tosi huvaupa. Joo, muista ei. Miten tää? Ei kun tää taisi viime. Se oli siinä. No. Mikäs on alane on tuossa? Enkä se mennä? Se oli se vittämeen kahdisko se vähän paremmalla. Pitäisikö tuota ottaa kuitenkin tänne? Auttais muuten vähän. Autta. Tässä on matalimmalla kuin on. Niin. Tämä on hirmuinen tuuli. Yli 6 metriä sekunnissa. Oliko jopa enemmän? Niin, mutta siis niin yli kuitenkin. Saattaa enemmänkin olla. Tähän katsotaan, täytyy heti avaa, jos ei tuota kelekkaa ollut. Niin, niin. Pitäisi tehdä se tuulisuoja. Aurinko vähän pilikistä. Ei sillä kyllä tunnu mitään. Mutta on hiipunut se leo sitten kyllä täällä liikkuminen. Oh. Ei ole ihan samalla paikalla kuin viimeksi, viime vuonna. Mutta on saatu hyvin. Ihan tyytyväinen kyllä. Tyhjä reis. Katohan siinä. No niin, ei tullut nyt. Ei tullut. Oho. Mikä no. Näyttää erikoiselta kalalta. Niin. Mujikkahan siinä on. Niin. Onko se piikki? Tehänkö tänne mutikka sun? Ei se mitään huonoa. Pitää katsoa, miten se aikataulu on. Niin. Tänään pitää koripallopeliä lähteä. Se on kuollut. Ei ole kyllä tämä. Ei nyt tämä. Ai niin se, niin. Tuossa on niin kiinni. Onko? Laitapa se uudelleen päälle. Ja punaista sitä sivusta. Jatka siltä. Jää. Niin. Tää lähti helposti. Menikö päälle? Hyvä on kokoinen muki. Niin. Onko taas? Taas meni verkot vaan enempi ja enempi. Tuu helvettikki. Voi voi. Se tottuu nyt popi olla ihan turhalla. Onks vähän äsken? Kato vähän tähän. Ei näytti niin pahasta. Ei näytti vaan. Nää miten se tästä popi mennä näin. Tää mieltä menee. Kato, miten tää täältä kuuluu? Miksi se on kiinni tuossa jäällä?
Katsotaan, jos se siltä silleen viskuksella. Se on siitä mennyt yli. Se on, jom, se on varmaan... Nyt sillä. Se on palannut toiselta puolelta. Niin tältä puolelta. Niin. Mitä me teemme? Pitää vaikka viikohan sitten laskettaa. Niin. Nyt tuntuu paljon keppimältä. Ei tullut kalatonta reissua nyt. Ei ole ollut tänään tällainen yhtä. Niin. Viime reissu oli aika tarkalleen, mä niinku otettiin vähän sitä rinnamaksi. Tota. Alassaan se oli se. Anna olla siinä. Ah niin, pysähdä. Joo. Ei mitään. No niin. Kyllä mä niin hanskat märäksi. On teillä aika haastavaa nyt. Tuuli on vaan yltynyt tässä. Laatikot ja kaikki tönterät lentelille, vaikka tässä nyt ei hirveästi tunnu. Paino. Lahna. Mulla on jo isompia lahnoja kuin tää ollaan saanut. Niin on. Anta nyt vähän aikaa pötkötellä sinne ja löytää voimia. Siinä saatiin. No hyvä. Tuolla toistahan se oli ihan märäksi. En tiedä, mitä tää on näin pahdettu. On kyllä keli. Tuule soija piti tuohon rakennelmakin. Kyllä nuo auttaa. Väkisin jotta. Niin rupeaa valumiin tuosta tulee. Sieltä se tuu. Noni! Eiköhän myötä naku hasykäkki. Niin. Niin sen hatus just olisi hyvä. Niin. Hyvä. Se lähti helposti. Ei ole elossa. Joo. Joo. No. Me on melko varma, että vielä tulee joku, koska näin jykki. Tähän verkko ei tuo tuulikäinen niin paljon, kun ei ole mennyt sotkulle tämä, kun tuo toinen.
No niin. Lahti. Isuohjolahti. Heti kyllä rupes käy. On teillä varmaan jo kohta 10 metriä sekunnissa. Ei siellä nyt se kepeillä, sitten se on tuossa alassa. Joo. Huhhuh. Niin. Kuhaa vaan tuli vielä. Kyllä tää hiipumaan rupeaa pakkeet. Vähän huolta. No. Eikä lähde vetämään tänne. Ihan kuin Pohjois-Navala olisi verkonlaisuus. Ihan saa kyllä etukenassa mennä. Huhhuh. Ei ole tämmösiä keliä kyllä monia ollut tällä tänä talvena. Nyt on kyllä hyvät tuulet. Varmaan he! Sen takia tuo toinen verkko mennään niin helpolla sotku, kun meillä on sen niin löysillä. Ihan saavi kyllä etukennossa. Hyvin puhaa. Anne! Mitenköhän enää on? Oi perhana mikä tuuli. Ensi kerralla sitten haisi se vähän, jos ei lähde. No ei se yksi lähde, kun sehän oli jo kuollut. Se on tuollut. Joo, okei. Pumppi pärää tänä lunta, voi perhanan per. Oho, se on taas verkkopäivä. On kyllä aurinkoinen keli, mutta jännä on tänne
Utua nousi se varmaan. Kostetta nousi se niin kovasti, niin on ihan sumussa tuo järvi tuo. Vaikka on kirkas keli. Järkisi on vaan tullut laittaa tuo pilinkä tuonne vettä. Heti tuli saalista. Ei tullut kalautella, kun kiiskiä siltä tuli. Käydään lasketaan kuitenkin tuosta paksa. Sinne meni. Täällähän jotain mielenkiintoista tapahtuu tällä vielä muutenkin. Liitovarju. Entä? Moottorin avustaja. Näpistä se kyllä lenteli. Hauskan näköistä puuhaa. Sieltä se tullaan tuonne verkkoporukka. Päästään kohta verkkoon kokeen. Hyvä on kyllä keli. Tuolla on tuonne, tuolla on pilikkiporukka. Tuossa kävi äsken naapuriverkolla kansa kahtomassa. Joo, täällä on verkkojen suhaus. Kaloja. En minä tiedä. Se on varmaan, jos tässä sitä jäähileettä tullut varmaan. Joku on käynyt irrottelemassa sille, en tiedä mikä sille. Tuossa on aika hyvä tuo mun pili. Niin. No niin, ruppehan vetämään. Ne ullan puukot ja tainuttimet valaammin. Että. Olisiko ruvennut kalaa aktiiviseksi? Aktiiviseksi, kun on näin aurinkoista. Niin. Toivotaan. Tuonne on tullut verkko ja tuonne usse, mutta ainakin kolme tuli tuolle. Mikä kävin kahtomassa. Mikäs? Minä ohjelin kalaa. Kato. No, matikka. Oi, hyvä. Niin. Ei muuten matikka tullut pitkään. No, persa. Hieno koko. No oo. Hyvän kokoinen matikka. Ja mikä toi, kun oli tuo alana tässä? Niin oli. Oustussa. Mikä? Tämähän oli. Sitten on jo pitkä aika, kun viimeksi matikka tullut. Mm. Pelkkä kuhaa. Niin. No. Tai sen sanoisit, että se on tullut semmoinen sotku. Mm. No ei kyllä tule. Voi ihmisiä, jotka... Oh, voi ei. Meillä kyllä ei ole kohta siinä verkossa yhtä pyyntialuetta kyllä kunnossa. Ei tää on kyllä... Ne on vaihettava tää verkossa, jos mä menen. Aha. Onko summi? Haluatko vettä? Joo. Tule. Näinkö meillä on nyt sitten vähän pienempi saalis, mutta ei kuitenkaan. Ilman saalista. Onpas painava. Onko painava? Miten se näin painavalta? Täältä tulee joku iso vähän pois tästä. Mm. Kato, onhan. Onhan siellä. Oho! Niin. Aina käy silleen. Se on tota... Se on ollut jo vähän... Se on jäykempi kaveri se. Hyvin kyllä tuo aurinko. Tässä ei varmaan ato tämä. Ei.
lähde lähteä. Mitä? Sehän on tuolla. En ole sattunut verkkoon. Niin. Määrällä kääntyi tuolla. Se on ylässä, niin sillä se on. Niin. Mapi. Ei mitään. Se on vannukas. Noniin. Hyvän kokoiset kalat kyllä.